Moikka! Tervetuloa tälläkin videolle. Tällä videolla duunataan tätä käyttöautoa Kiaa. Eli tosiaan vuosikatsastuksessa tuli käytyä ja hylky sieltä tuli. Ja kolme erillistä hylkäysperustetta. Ja ensimmäisenä se, millä me tätä videoa aloitellaan. Eli etujarrut. Jarruvoimien ero on liian suuri. Se oli 48% eroa. Ja jarrut ihan vähän siellä laahas. Ja toisena on sitten, että tuolla helmassa oli pieni reikä. Eli siellä on semmoinen pieni paikattava paikka. Niin se tulee erillisenä videona. Ja kolmantena sitten oli, että OBD-järjestelmässä oli muistissa, oli vikakoodi. Ei ole ollut aikaisemmin, tai se ei ollut mulla minkäännäköistä vikavaloa sen suhteen. Että siellä on joku vanha koodi ollut muistissa ja sen ei jäänyt. Ja se on sitten sieltä sitten löytynyt. Mut sen nollataan ihan testerillä ja katsotaan sitten siitä eteenpäin. Ja tosiaan jarrujen tärkeydestä ei voi puhua liikaa. Mä oon itekin työskentelen autojen parissa, huoltojen parissa. Ja tosi usein näkee niitä asiakkaita esimerkiksi, jotka haluaa karsia nimenomaan sen jarruhuollon siitä huollosta. Ja mun mielestä täällä Suomen olosuhteissa on tärkeää, koska täällä on kumminkin suolaa, pakkasta ja sitten on lämmintä ja näin edespäin, niin kerta vuoteen on ainakin hyvä huoltaa. Ja sitten erityisesti on ongelmaa, kun jarrut vinkuu, jarrut jumittuu ja just se, että ne hylätään katsastuksessa. On paljon näitä eri, tai sitten jarrupalat ja levyt pääsee huonoon kuntoon, ne rohisee siellä ääntää. Ja sitten näkyy myös niitä, jotka on vetänyt ihan metalli vasten ja vaihtaa sen ihan siellä ääritilanteessa. Vaikka olisi mahdollista päästä pelkästään siinä niin kuin jarrupalojen vaihdolla, mutta se on myöhäistä siinä vaiheessa, kun ne on vedetty niin loppuun asti, että rauta ottaa rautaa vasten, jolloin jarrun levytkin menee huonoksi. Ja tosiaan jarruhuoltoa kun tehdään, niin se ei tarkoita sitä, että vaihdetaan vaan jarrupalat sinne tai levyt, vaan ne tulee ne oikeasti ne liukupinnat putsaa sieltä huolellisesti, että ne oikeasti mahtuu liikkumaan ne jarrupalat siellä. Ja sitten liukutapit kans kunnolla puhtaaksi ja hyvät rasvat sinne väliin, että se itse jarrusatula liikkuu siellä ja puristaa sitä jarrut yhteen ja palautuu hyvin. Mutta tosiaan otetaan nyt seuraavaksi renkaat irti ja jarrusatulat irti ja katsotaan, että päästäänkö me pelkällä huollolla vai joudutaanko me oikeasti uusia jotain satulaa, levyä, palaa, kun ne on siellä laahannut. Katsotaan missä kunnossa on, putsataan kaikki liukupinnat. Ja mä tosiaan näytän tällä videolla, että jos sä haluat omaa autoa tähän jarruhuollon, niin sä voit ottaa tästä mallia. Ja totta kai saa ihmeessä heittää kommenttia, jos teet jotain eri tavalla tai miten pitäisi tehdä, mutta mä teen tällä tavalla ja mä näytän sen nyt tällä videolla, mutta mennään itse tuohon jarruhuolto pariin, niin katsotaan mitä ihmeet siellä löytyy. Aloitetaan tuosta oikealta edestä. Siellä meillä on se vika, siellä oli jarrutusteho 0.8, vasemmalla 1.4, eli siellä tykkii jotain. Eli otetaan se oikea eturengas ekana irti sieltä ja kurkataan sinne, että missä se vika siellä on. Jumittaako mäntä vai onko siellä tapit jumissa tai muuta. Mutta ihmetellään se puoli eka, jos vasen puoli on kunnossa, sitä mä en erikseen kuvaa, vaan otetaan se, missä se kyseinen vika on. Ja sitten tehdään toisella puolella sama homma. Rengas irti ja yleisnäkymä tällainen. Täällä tätä levyt on ihan hyvässä kunnossa, ei ole palaneet. Ja ihan pieni tämmönen kynnys on täällä, mutta tuskin on alamitassa. En mitenkään ihmeemmin niitä mittaile. Mutta joo, ei ole uria. Ja tosiaan täältä päällispäin katsottua, niin jarru palaa on aika hyvin. Mutta otetaan toi alapultti tuolta irti ja satula pois, niin näen, onks noin jarrut kuluneet sitten tasaisesti. Toi ylempi liukutappi lähti tosta aika hyvin, mutta tää alempi oli tässä sen verran jumissa, että joutui ihan voimalla ottaa, mutta ei mistään pahimmasta päästä. Ja tosiaan se on niinku tökkinyt siellä sen vertaa, ettei toi satula ainakaan palautunut. Ja näkeeks tästä nytte oikee? Ei oo pahimmasta päästä, nää on kumminkin tehty, huollettu tässä. Mutta ei ole palautunut. Palat liikkuu hyvin tossa. Toinen pala hyvin. Ja nyt käytännössä tässä vaiheessa noja kaikki kondiksessa.
Eli ainut mikä tässä vaiheessa on ollut, niin tämä alatappio siellä jonkun verran jumittanut. Ja nyt katsotaan, että missä kunnossa tämä mäntä on. Eli otetaan tuolta kunnon papukajapihdit ja puristetaan tota. Ja jos ei se puristu sisään, niin mäntä jumittaa. Jos se menee sinne ihan hyvin, niin silloin on tämä jarrusatula ihan kunnossa. Eli papukajapihdeillä tosiaan puristetaan. Katsotaan, miten tää mennä jumittaa. Mä oon ton vasemman etusatula on uusinut, oikea etusatula. Tätä ei oo uusittu. Joo, se on siellä jumissa. Ja ei palaudu. Joo, eli semmonen tilanne nyt tää oikea etujarrusatula, mikä siellä on jumittanut. Eli se mäntä, se ei liiku siellä, se ei palaudu sisään, kun sitä puristaa sitä mäntää sisällä. Ja nyt alkuun mä koitan saada sen kondikseen. Eli mä poljen ton männän sieltä ulos ja koitan putsaa sen ja sitten laittaa sen männän sinne takaisin uusilla rasvoilla. Eli se on mitä mä ihan alkuun kokeilen. Jos saadaan se kondikseen, mennään sillä, jos ei, niin joudutaan ostaa uusi satula. Mutta otetaan toi mäntä tuolta itse satulasta ulos. Joo, eli mä laitan tohon nyt eteen tommosen, ettei se kolaada tätä runkoa vasten. Ja vielä ei mitään jarruleet, kun puristin tätä tonne, vaan nyt mä menen painaa tuota jarrua, jos toi mäntä tulisi tuolta ulos. Niin, ja sitten katsotaan siitä eteenpäin. Noin. Nyt meillä on mäntä ulkona, niin lukitaan tosta toi jarruletku, niin ei pääse tuolta nesteet valumaan pihalle, mutta no niin, siihen valahti. Mutta tässä meillä tää mäntä on ja nyt lähdetään putsaamaan toi itse satulan sisältä ja tää ja laitetaan sinne kunnon vettä hylkivää rasvaa väliin. Ja tosiaan tää letkupultti tästä irti, niin saadaan tää satula tota pöydälle. Ja täällä on kans sitten kupariprikka välissä. Kaksi kappaletta, et ne pitää kans sitten uusia. Tai sitten vaihtoehtoisesti lämmittää ne hehkuvaksi, jollain ne palautuu vähän niinku muotoonsa. Eli alkuperäiseen muotoonsa. Niin niitä voi uudelleen käyttää. Siinä tapauksessa. Tuolla meillä on toi kupariprikka ja sitten täällä on toi toinen. Ja sitten tää tulee täältä siihen väliin. Mutta nyt meillä on tää pöydällä ja mennään kunnostaa sitä. Mäntä näyttää tältä. Tää on nyt tämmöstä kuivunutta palannutta rasvaa tähän. Niin se putsataan siitä huolellisesti pois ja laitetaan tonne ihan kunnon rasvaa tilalle, vettä hylkivää. Ja tuo näyttää ihan hyvältä tuolta sisältä, ei ole mitään ruostetta siellä. Eli tää on jonkun verran tökkinyt ja se ei ole palautunut enää sitten kunnolla, vaan se on jumittanut siellä. Ja tosiaan ton korjaussarjan olisin voinut käydä ostamassa, mutta meni justiinsa kiinni kaupat. Niin mä en saa tähän hätää, mutta mä menen tällä sarjalla. Eli mä kunnostan ton ja laitan kiinni ja katsotaan mitä se sulaa siellä. Ja sit jossain vaiheessa joskus, jos siinä on jotain ongelmaa on, niin vaihtaa sinne ton korjaussarjan. Mutta ei muuta kuin nyt putsaamaan tän männän ulkokehä ja sitten tuolta sisältä. Ja sit laitetaan toi tiiviste paikalle, rassat väliin ja tuo mäntä sinne sisälle. Tuolta toi tiiviste kans pois ja katsotaan, että onko se vaurioitunut mitenkään ihmeellisemmin. Ja putsataan se sitten tuolta pahimmat pois. Meillä on toi jarrusatulan toi männäreikä tuolta putsattu. Se näyttää ihan hyvältä, ei ole ruostetta siellä. Ja tosiaan jos siellä on ruostetta, niin sitten kevyellä hiomapaperilla voi hiota sitä. Mutta tän saa ihan niinku putsaamalla. Sama tää itse mäntä. Se on putsattu tuolta. Ei tarvittu hiekkapaperia. Ja nää suojakumit. Nääkin on putsattu kokonaan. Ja
tää toinen, mikä tulee tonne. Mennään samoilla kumeilla, kun ei tähän hätään nyt korjaussarjaa oo. Ja sitten myöhemmin mä tän liukutapin tosta putsaan vielä. Ja tosiaan VMP-autolta on meillä tätä jarrurasvaa. Eli tosiaan tuolla liukutapeille oma. Sitten on tuohon jarrumännälle oma. Ja sitten jarrupalojen päätyihin kautta tuonne selkäpuolelle on omaa rasvaa. Ja näitä me tullaan käyttämään. Ja tosiaan nyt tulee kaikille eri rasvalle tulee meillä käyttöä, koska meillä on toi mäntä jumissa. Niin laitetaan tää testiin ja käydään vielä erikseen läpi, että minkälaista settiä on luvassa. Joo, elikäs. Nää kaikki on tässä samassa paketissa. Ja otetaan nää täältä ulos. Liukutapin. Männän. Ja sitten palojen. Ja täällä on sitten myös nää itse ohjeet. Ohjeet mukana. Joo, eli nyt me laitetaan tää itse tiiviste tonne takaisin. Ja tää tulee tänne seinämän puolelle. Ja varmistetaan, että se on hyvin siellä eikä missään kohdi rullalla. Eli kääntynyt. Niin, se laitetaan tonne. Se uppos hyvin tonne sisälle. Näkyy tuolla. Eli sitten otetaan tää männän rasva tosta. Ja tää on tosiaan, tää on tosiaan tätä PAK-pohjainen synteet. Tää on tosiaan. Sit laitetaan tätä itse rasvaa tonne. Ja tosiaan tää on PAK-pohjaista voiteluainetta. Ja tää yhteen sopii DOT-34-5 ja 5.1 tota jarrunesteen kanssa. Ja tän käyttölämpötila-alue on -40 astetta. Plus 200 asteeseen. Ja tää on vettä hylkivä. Ja tosiaan laitetaan nyt ihan sormen päällä tuohon tiivisteen reunalle. En näkeeks tuolta mitään. Mutta laitetaan tonne vähän. Ja sitten meillä tulee tää itse. Toinen tiiviste tänne, eli tämän männän tiiviste tulee tuonne omalle paikalle. Ja tätä rasvaa kun laittaa esim. Jarruhuollossa, ei tarvitse tätä mäntää tuolta ottaa kokonaan pois, jos ei se jumita, vaan polkee sitä jonkun verran sieltä ulos ja sitten voitelee sen männän reunan sieltä. Noin, nyt se on siellä paikallaan ja tosiaan kumi oli ehjä, että siinä ei ollut mitään niinku vikaa sen suhteen. Sitten mä laitan tätä tähän itä männän ympärille levitän. Sitten tosiaan toi männän suojakumi tonne paikalle ja sitten venytetään se reuna tänne. Ja tosiaan ei saa käyttää mitään meisseliä tai jotain vastaavaa, mikä rikkoisi sitä männän suojakumia. Koska sieltä kun sit menee niin sanotaan vettä tai tämmöstä, niin sit se pääsee helposti taas menee jumiin. Mutta mä levitän tänne tätä ympärille nyt tota rasvaa vielä. Niin on sitten hyvin siellä. Ja tosiaan monen eri valmistajan rasvat ei kestä näitä lämpötiloja, mitä tää esimerkiksi kestää. Niin siinä mielessä tää on niinku erityisen hyvää tähän käyttöön. Niin työnnetään tänne paikolleen. Sitten hakee toi männän toi suojakumin toinen pää hakee tohon paikolleensa. Tosi hyvin liikkuu tää mäntä tässä ja ihan niinku käsin jos verrataan, että se oli ihan jumissa, että papukajapihdeilläkään ei painautunut sisälle.
Ja se on nyt tuolta paikalta, ei lähde mistään pois, niin työnnetään se tänne sisälle ja se on käytännössä nyt kunnostettu tää jarrusatula. Joo, tosiaan nämä kupariprikat mä tässä kuumensin, hakeisin muodon sieltä takaisin. Ja tosiaan melu- ja jarruneste vuodot ja juuttumiset ja korroosit on usein niinku ongelmia. Ja ne on just niinku siitä huollon puutteesta ja väärinkäytetystä tyyli just niinku voiteluaineesta. Ja isketään tuo tonne takaisin paikalle. Tuolla on tommonen tappi ja se tappi tulee tänne omalle paikalle. Mulla tosiaan nyt ei ollut tän kokosta kupariprikkaa tossa jemmassa, niin sen takia mä kuumensin ton. Mä tarkistan tän kireyden vielä sitten, kun mä laitan sen tonne paikalleen, niin ei oo ton letkuparassa. Mutta joo, tosiaan tossa on nyt toi. Mä en vielä vapauta tätä niitä letkukiristin tästä. Vaan mä laitan eka nää kaikki paikalleen ja sit kun mä rupean ilmaamaan, niin mä otan tuolta irti ton. Niin joo. Sitten nää itse liukupinnat putsaan, niin näytetään ne vielä tossa ja ihmetellään. Teräsharjalla tosiaan nää putsataan tuolta puhtaaksi. Ja itse mä aina putsaan kaikki kohdat, että se on niinku kiiltää niin sanotusti tuolla. Vaikkei välttämättä joka nurkkaa tarvii, mutta itse mä vedän nää kaikki täältä. Sitten on pahana ainakin kaikki puhtaat, jos jostain rupee tökkimään, niin tietää, että ei jäänyt siitä kiinni. Elikkä tosta tolleen kaikki lika pois. Ja sitten kaikki muutkin samalla tavalla. Ja itse jarrupaloista, niin kaikki nämä päädyt putsataan näin. Saattaa olla joskus ihan kunnolla ruostettakin, mutta mulla on täällä vanhat rasvat melkeinpä jäljellä. Kaikki tuolta kunnolla pois ja siihen tulee sitten uudet rasvat. Ja sitten vielä ton jarrupalan kitkapinta. Sen mä vedän ihan hiekkapaperilla tämän lasittuneen pinnan niin sanotusti tosta auki. Yleensä jos tää pinta on niinku tosi lasittunut, voi olla jarrupala vaihtokunnossa ja se saattaa kato kitistä ja pitää melua siellä. Mutta tolla tavalla putsataan nää ja täältä putsattu. Sitten meillä on vielä liukutappi. Se putsataan tosta kunnolla ja laitetaan sitten hyvät rasvat väliin ja sitten ihmetellään lisää. Joo, ja tosiaan nää kaikki pinnat täältä kans ihan tommosella teräsharjalla tyyliin puhtaaksi, ettei ole mitään ruostetta. Tänne tulee yleensä paksu tommonen ruostekerros alle, mutta ne on tuolta puhtaat nyt, koska mä just vähän aikaa sitten huolsin ne ja siellä ei ole mitään ihmeempää. Ja sit toi ite tonne paikalleen ja sen jälkeen laitetaan rasvat palaan ja liukutappeihin ja saadaan tuo satula sitten kiinni. Täällä rupee ihan justiinsa pimenee ja tosiaan mun pitää saada auto tänään vielä nippuun. Toivottavasti saadaan kaikkihan tähän valosaikaa vielä videolle. Mä oon huomenna menossa tonne Raasipariin päin viikonlopuksi mökille, koska mä tarviin nyt sit autoa sinne, niin se pitää olla ajokuntoinen. Ja tosiaan tota rasvapakettia, missä on kaikki kolme erillistä rasvaa mukana, sitä löytyy tuolta Kaasutin Expertin sivuilta. Mä linkkaan sen myös tonne alas, sitä voi käydä katsomassa ja kannattaa ehdottomasti laittaa testiin. Ja mä tuun kans, katsotaan sitten jossain vaiheessa kun jarrut taas avataan, niin katsotaan missä kunnossa ne jarrut siinä vaiheessa on, kun ne rasvat on ollut siellä. Mutta tosiaan, joo, seuraavaksi nyt kun noja putsattu tossa ja sitten isketään noihin jarrupaloihin tota rasvaa ja käydään se vielä siinä samalla vähän tarkemmin läpi ja sitten tuonne liukutappeihin tulee omat.
Eli seuraavaksi nyt laitetaan tonne jarrupolojen selkäpuolelle ja päätyihin tätä rasvaa. Ja tää on silikoninen korkeiden lämpötilojen rasva. Ja tää ei aiheuta kitinää. Tää on tarraamaton ja korrosiin estävää rasvaa. Elikkä kuulostaa hyvältä. Isketään tätä nyt tonne selkäpuolelle ja sitten tonne päihin, mitkä tulee sitten noihin liukupinnoille, mitkä putsattiin. Kyseisen rasvan käyttölämpötila, mitä äsken laitettiin, se on miinus 50 astetta ja ihan joku tuhanteen asteeseen asti. Ja nyt me laitetaan tätä liukutappien rasvaa. Ja tää on synteettinen polyakyliglykolirasva. Ja tosiaan suojaa kulutukselta, estää korrosiota, hyvä pysyvyys ja voitelu korkeassa lämpötilassa umpinaisille noille liukutapeille. Ei kerää likaa eikä epäpuhtauksia. Ja tän käyttölämpötila on kans miinus 40 astetta ja siihen plus 200 asteeseen. Tässä meillä kun on liukutappi puhtaana, tosta puristetaan tätä itse rasvaa ja levitetään sitä tuohon tappiin ja isketään sen tonne paikalleen. Toi tuli tonne alas ja toivottavasti tää nyt pysyisi jatkossa sillä lailla, ettei se sieltä pääsisi jumittumaan. Ja siellä se liikkuu nyt ihan hyvin. Ja näissä pitää aina katsoa, että se suojakumi istuu sinne paikalleen. Jos se suojakumi on vähänkin pois paikalta, sinne pääsee sitten kosteutta. Ja se voi aiheuttaa sen, että se on siellä ruosteessa ja jumissa. Ja sitten tuohon laitetaan sama homma. Isketään tätä rasvaa tonne ympärille. Ihan kunnolla noin. Ja katsotaan, että jarrusatula, toi letku ei ole kiertynyt, vaan se on oikein tuolla. Ja sitten isketään toi satula tonne paikalleen. Ja laitetaan tuo alapultti sinne kiinni. Ja ilmausruuvi löytyy satulan kyljestä. Ja mä voin kertoa sen kanssa, että miten se ilmataan. Eli nyt tosiaan ilmataan vielä tuo jarrusatula. Ja Inka tuli tonne polkeen tuota jarrupoljinta. Ja se hoituu niin. Eli otetaan nyt tämä itse letkukiristin täältä pois. Nyt Inka pumppaa jarrua. Noniin. Varmaan vähän hankalaa nyt, kun Skiri haluaa samalla ajaa. Eli pumpataan joku 5 kertaa jarrua. Sitten pidetään sitä pohjassa. Onks pohjassa? Noniin, nyt on pohjassa. Ja mä löysään täältä ton ilmausruuvin. Ja sieltä sitten tulee nesteet pihalle ja ilmat. Ja tosiaan mä laitan täältä kiinni. Ja nyt Inka polkee jarruu. Ja sama toistetaan monta kertaa niin kauas, kunnes sieltä ei enää sitä ilmaa tuu ja toi jarrupoljin tuntuu hyvältä. Ja nyt on Inkal jarrupoljin pohjassa. Ja tuolta löystää ja isken täältä kiinni. Ja tosiaan sama toistuu. Joo, eli nyt saatiin ilmattua se. Ja tosiaan sitten täältä pitää seuraa, että nestettä on tarpeeksi ja sitä lisätä. Ja sen mä äsken tuosta lisäsin sinne maksimiin asti. Ja käytännössä nyt meillä on tää puolella kondiksessa. Mä isken ton vanteen tuohon paikalleen. Ja sitten mä ton toisen puolen huollan. Se on mulla täällä nyt auki. Tää oli paikallaan totta kai, koska muuten toi mäntä tulee ulos, jos se on auki. Eli ei saa olla tää auki, koska muuten tää puoli tulee ulos ja sit joutuu taas näkemään duunia.
Mutta mä laitan tonne kans, pumppaan tota mäntää tuolta vähän ulos, rasvaa sinne väliin ja huollan ton samalla tavalla. Täällä on tosiaan nyt sen verran hämärää ja tässä sai aika hyvin mun mielestä näki, että miten se jarruhuolto tehtiin. Vaikka mä en tuota toista puolta nyt tällä videolla tehnyt, mutta samalla tavalla tehdään se kuin tuo oikein puoli, mikä oli jumissa. Ja tänne vasemmalle mulla oli tosiaan se uusi jarrusatula viime vuoden loppupuolella hommattu. Että siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Mutta jos on, niin sama homma siinä. Mutta noiden katsastuslapun arvojen mukaan toi oikein puoli siellä jumitti. Ja tosiaan tällä videolla ei hoideta sitä hitsauspaikkaa sieltä, vaan se tehdään erillisellä videolla. Ja tää oli tällä kertaa tämmönen tää video, ja toivottavasti tässä oli jotain infoa myös sulle, ja laittakaa ihmeessä rasvat tilaukseen, ja laittakaa jarrut kondikseen, niin nekin on tärkeät, niin niistä pitää myös huolta. Mutta ihmetellään taas ensi kerralla, jatketaan näillä. Samoin.